7 milliä. Hyvä, jos tää lasassa meni. Aika hyvin siinä. Oh. Mun ja Marko yhteistyö sujui oikein hyvin, että lopputulokseen, eli tuohon lammasjakkaraan olen todella tyytyväinen. Ja siitä tuli oikein hieno ja uskon, että huutokaupassa se on varmasti hittituote. Ja näille tuotteille sulla on mielessä varmaan jonkunlainen hinta. Joku hintahan meidän täytyy, siis minä oletan, että mieheni niin kuin henki on läsnä koska hän on iisalmelainen tinkiä ja minä olen taas mieluiten antaisin teille rahaa, että viette pois. Koska sellainen minä olen. Eli mitäs miehesi ohjeisti? No hän sanoi mulle, että pyön 500. Sanoi, että pyön 500? Kyllä sanoi. Se on kyllä hienon näköinen raha. Eikö on? Oh. En ole nähnyt 200 siellä, jos... No joo, hulluhan tässä ei puolta tarjoa mitään pyydetään, no isä vainaa ainakaan 2,5. Vähän on kireä vielä. Onko? On pikkusen. Jos mä menen siihen puoleen väliin, niin eiköhän me olla sitten soittu. Eli paljonko? 3,75. Eikö se tule puoleen? Osaanko mä laskea laista? En minä osaa nyt laskea, kun mä oon niin tässä nyt. Vähän huono laskea, mutta olettaisit 375 olevan. 320 ja kaupat kiinni. Kokeile miten lämpöinen käsi. Mulla on niin kuumat kädet nyt ja hikiset, että en tiedä, kun sä oot sammaton käsi. Onko? Tällä versuuksiin kuivaksi. 3,30. Mänkö. Kiitoksia. Kiitos paljon. Mahtavaa. Kanna sä noin. Ai mä vai? Sinä, niin mä hain laatikon näille. Minä olen oikein tyytyväinen syntyneisiin kauppoihin ja luovuin tavaroista myöskin hyvillä mielin. Ja mä veikkaisin, että noilla tavaroilla voisi tulla 7-8. Tumma on yö, jätkä viimeistä lippua syö. Kyllä se on nyt jaulattaa tänään. Tänään on hyvää päivä, aurinko paistaa, hyviä kauppoja tehnyt ja...